Moikkalis koikkalis kaikille, täällä ollaan Emelipää parissa ja tänään me tehdään video nimeltään Metsäretki. Jep. Meillä on täällä nyt simmat, että me mennään sinne mettään, jossa on ainakin mustikoita, puita, puolukoita ja muita sen semmosia. Jep. Ja sitten niitä on, täällä on myös mä en oo omassa kotoa, vaan mä oon mun serkkuja. Kulkupeleistä ei olla pojalle varmoja. Luultavasti kävele, mutta tarvitsemme aseita. Jep. Odottakaas pikku hetki. Tarvitaanko se pitää kameraa näin? Jep. Joten ei kannata Täällä ollaan jo. alhaalta. Tuossa on mun serkun pyörä ainakin. Tää on mun pyörä. Jep. Jaha. Sitten tässä on tämmönen pyörä. Ei oo varma käytänkö mä sitä. Ei voi tietää. Vai sitten käytänkö me tämmöstä pinkkiä? Anteeksi. Eikö sulla oo yhtään värisilmää? No joo. No jaa. No joo. Aivan. Sä voit Sitten käyttää... täällä on tämmönen pinkki mersu. Ajaa. No, mersu. Mä ajattelin käyttää sitten tätä. Mä en oo varma toimiiko se. Saattaa Jep. rikki. Mennään kävellen. Aletaan sitten hommia. Nyt pidetään pienen ajan pausi. Jep, me ollaan matkalla ja täällä näkyy kaikenlaista maisemia. Jep, siinä on serkku. Jep, aivan. Niin, täällä on kaikenlaisia maisemia. Kattokaa. Täällä on peltoa ja kaikkea muutakin. Joo. Peltoa. Tuo pelto tuolla. Me ollaan menossa tuo pelto tuon... tuossa. Nuo hevoset tuolla. Tuonne metsään ollaan menossa. Tuolla on meidän hevoset. Jep. Ok. Tää on meidän. Niin, siinä oli meidän määränpää mettä. Sinne ollaan sitten menossa. Olemme matkalla tällä hetkellä. Aivan oikein. Ja jos tulee kysymyksiä, että mitä me tehdään metsässä, niin se selviää ihan kohta. Jep, täällä ollaan nyt metässä. Maisemaa on täällä. Me olemme metsässä. Jep, täällä on mustikoita, puita ja jopa pieniä lampia. Jep, täällä on vaikka mitä lampia, puita ja mustikoita. Jep, venatkaa hetken. Mun on ihan pakko maistaa mustikkaa. Nam. Täällä on vaikka mitä. Lähdetään tutkimaan lisää. Tuosta löytyy tommonen, venatkaast, näettekö te? Niin, tuommoinen kanto. Hieno vanha kanto. Näkyykö se? Juu. Hieno kanto. Silloin kun oli Jepulis. Silloin kun oli se tosi iso myrsky, mä en muista mikä se myrskyn nimi oli. Mut joskus Hurrikaani. Ei tainnut olla. Joskus tosi kauan, niin meidän metsässä kaatui tosi moni puita. Sähköt meni, kaikki on niin sen takia täällä on jonkin verran kantoja, kun niitä kaatuneita puita on pitänyt Puita kaatui. leikata. Tuli niin hirveä myrsky, että puu lensi päin ikkunalle. Hehe. No ei nyt ihan. Ei niin. Tuollakin on tuommoinen kanto, jos näette. Näettekö katsojat kantoa? Tuolla on telkänpönttö. Ja siellä on telkäpönttö. Juu. Näettekö? Taidatte nähdä. Näkee nyt. Ok. Jatketaan sitten matkaa. Ei makkaa kun matkaa. Täällä on. Muutes hei. Tosta näkyy paremmin toi lampi. Siinä on lampi, juu. Lampi.
Näin. Sitten jatketaan. Täällä lähtee. Olen matkalla mä vuorelle, koska olen niin hyvä. Noin, mä oon ihan surkea kaikessa. No joo. Lähdetään matkaamaan vuorelle päin. Tästä otetaan taas yksi mustikkavälipalkka. Nam. On tää päällä. Okei. Me ollaan siis menossa mini-jyrkänteille. Jep. Koska tuolla päin, tuolla jossain, on semmonen iso jyrkänne, jossa on semmonen lähdemäinen lammikko tuttu. Venakkaas tää meni. Älkää välittäkö katsojat tosta. Niin toi meni vähän pilalle. Mutta aika se olematta olla matkalla sitten toiseen paikkaan. Täällähän näyttää lupaavaltakin. Laitetaan vähän noin. Mustikkaa. Mustikoita, kaikkea. Hyi. Siinä oli jotakin lehtiä päällä sitten. Perillä. Nyt me ollaan täällä niin, minijyrkänteellä. Me olemme täällä niin sanotulla minijyrkänteellä. Jep, ja Asias! Lol. Tästäkin. Tästä taisi ihan kiva tippua. Jep. Mäkin haluun tippua. Mä haluun tippua kans. Odottakaa sen. Mä haluun tippua kans. Noniin. Mäkin tippuin tosta. Se oli hyvä. Jep. Hienot näkymät täällä. Oottakas kun mä käännän kameran. Ja tässä on intiaanien asit, kun he ovat täällä joskus. Jep. Täällä on kaikki. Täältä näkyy näkymiä. Suurennetaan vähän se. Täällä on kunnon näkymät, juu. Ja sitten täällä on näkymänä myös hän. Jep. Joulukuusi. Jep. Aivan. Tässä oli jakso nimeltään Mettäretki. Muistakaa tilata kanava ja laittaa kommenttiin sähköpostiin. Moikkelis koikkelis kaikille.